Hyvää vappua ja vielä parempaa mun synttäriviikkoa. Sen kunniaksi, että mä täytin tällä viikolla 28, eli olen niin sanotusti vanha kuin taivas, meidän jaksona on tänään 28 faktaa e-sport-skenestä. Noi sulaa muuten ihan just noin kynttilät. Puhallan nää kynttilät itselleni ja te voitte siellä kotona sitten laulaa samalla. Kas näin. Ja nyt toi palohälytin ei rupee soimaan. Muistakaa muuten pysyä kotona, vaikka onkin vappu. Älkää lähtekö mihinkään. Juhlikaa niin kuin mäkin yksin, surullisena kotona. Kolmekymppisenä. Älkää. No voidaan mennä suoraan nyt näihin meidän... Ai niin, Simo maistuu tolta. En muistanut näin, mitä se maistuu. Mä oon kirjoittanut tähän 28 faktaa e-sportskenestä, mitä sä et varmasti tiedä. Tai sitten tiedät, mutta ei, sit on niin, ei se on justissa. Aloitetaan tästä. Jamppi ja Sunny on kumpikin lapsena haaveillut jääkiekon pelaajan urasta. Se oli meidän ensimmäinen. Meidän toinen fakta on se, että Zenillä on erityisen pitkät kulmahampaat, jonka takia sitä on sanottu muun muassa vampyyriksi. Kolmannen. IS-toimittaja Mila, eli se, kenen kaikki uutiset mä aina kopioidaan meidän videoihin, on tehnyt muun muassa Angel Dustille CS-highlight-videoita ennen kuin se rupesi toimittajaksi. Nelonen. Easy for Ends-biisi on ylittänyt jo kultarajan ja The Verkkars, eli se yhtye, on nykyään Warnerin listoilla. Warner on siis tää sama, keillä on kaikki niinku Sanni ja Antti Tuisku ja niinku kaikki tällaiset oikeat artistit. Ei sillä, etteikö The Verkkars olisi myös oikea yhtye, mutta silleen you know. Tää oli mun mielestä ihan huikee. E-sport host Thomas Tonttu Tontsev ei osannut pienenä puhua niin kuin kokonaisilla lauseilla ennen kuin se tippui ravintolassa pää niin kuin edellä lattiaan ja sen jälkeen se puhui kahta kieltä. Kutonen. Natu asuu nykyään Cheekin vanhassa kämpässä, missä Cheek asui silloin, kun se oli teini-ikäinen. Ja sillä on siellä myös joku se Jaren vanha semmonen, mitä se on sitä, leuanvetotanko. JKA, eli Seulin puheenjohtaja, on tanssipelien Suomen mestari vuosina 2004 ja 2005. JKA siis Joonas Kapiainen. Aleksi B oli oman futisjoukkueensa kapteeni lapsena. Sitten, näitä on ihan saatanan paljon. Kun meille on puhuttu, ehdoteltu, että meidän pitäisi tehdä biisi. Voin kertoa, että mä en tule tekemään biisiä. Mä teen nyt ASMR-videon tippaleivällä. Ei musta ehkä mitään ASMR-videoiden tekijää tule. Korkeakouluaikaan selostaja Stimby oli mukana opiskelija-aktiivitoiminnassa valtakunnalliselle tasolle saakka. Itsehän kun en ole opiskellut niin kuin oikeastaan mitään, niin mä en edes tiedä, mitä tämä tarkoittaa. Mutta mä veikkaan, että tämä on jotenkin niin kuin hieno asia. Tai siis sellainen, niin kuin, että se on ollut aktiivinen ja kaikkea. Mä haluan muuten kakkua. Onko tämä edes sulanut? On. Kymmenes. Slovin mielestä. Jamppi on Suomen ärsyttävin CS-pelaaja. Kyllä se on varmaan ihan niinku hyvissä mielessä sanottava vaan, että Jamppi. Vaan sen takia, että se on niin hyvä, mutta silti. Hashtag clickbait. Angel Dust harrastaa valokuvaamista ja on omien sanojensa mukaan taiteilija. Kun ei kruunu tipu, niin kaikki on hyvin. Topsonilla, eli Dota-pelaajalla, on hyvin suuri perhe. Tällä on 7 vanhempaa sisarusta ja 4 nuorempaa. 13. Xarte syö aina pelien aikana purkkaa. Mä katsoin Liquipediasta, niin sen mukaan Xarten ensimmäinen CSGO-tiimi on ollut vuonna 2013, joten siinä on ehtinyt jauhaa muutaman purkan siinä aikana. Kaikkien tietää, että noin about puolet temppari-pariskunnista on aina Lahdesta. Hyvää iltaa. CS-pelaajat taas tulee Vantaalta, nimittäin ainakin Jamppi, Sunny, Aleksi B ja Tsehni on Vantaalta. Tai on asunut siellä, tai asuu tällä hetkellä. By the way, tempparista tuli mieleen, että tiesittekö, että ne pyykkitelineet, niin niitä kutsutaan nykyään samikurasiksi.
sen takia, kun sanana tälle. Ai ei laskettu. Ei sitten. No, aiheeseen. Mä oon ollut... Aha! Eikö se kelpaa vai? Siis, mä oon ollut... Ei sitten. Suomen kolme eniten tienannutta Dota-pelaajaa on tienannut noin 14,5 miljoonaa enemmän kuin Suomen kolme eniten tienannutta CS-pelaajaa. Nämä on pelaajat on tietysti Jeraksi, Topsoni ja Matumbaman ja sitten Allusunnu ja X7. Mutta te tiedätte nyt sitten ensi vappuna, että kenen luota lähtee niitä parhaita bileitä etsimään, ettei varmaan tarvi sinne Vantaalle lähteä. Dota-pelaajat ei asu siellä Vantaalla. No ei nyt siinä kuitenkaan kaikki. Niko Nasu Kovanen sai vuonna 2016 kuitenkin Espoon kaupungilta hashtag rantatontin sen takia, että ne sen vuoden 2016 MM-kisat meni niin hyvin. Kyllä ei kaikkien CS-pelaajien tarvitse asua Vantaalla. HLTV-listauksen mukaan paras suomalainen pelaaja treenissä on Jamppi 1.22 ratingilla ja huonoin on Twista 0.90 ratingilla. Mun juna kulkee vaan. Fakta numero 18. Hashtag havu 500 juomia oli 231 kappaletta. Siellä hallilla oli kallista. Jos yksi juoma on joku ehkä yksi bisse, maksaa sellaisen 8-9 euroa. Ja niitä oli 231, niin ehkä ihan hyvä, että niitä havu 500 juomia ei oltu haettu kuitenkaan ihan 500. Yksi fakta. CS-pelaajat sekä ghostaa että blokkaa mua Instagramissa. Pöyristyttävää. Yritä tässä nyt sitten tehdä tutkivaa journalismia. Ai se meni läpi. Noin. Se, että näin julmasti mä kohdellaan, ei varmaankaan liity siihen, että muun muassa Lontoon majoreilla pari vuotta sitten mä haastattelin Magiskia. Ja mä kysyin siltä siinä haastattelun lomassa muun muassa, että valitsisiko se ennemmin käsiraudat vai suupallon. Se olisi kysymys, mitä kaikki halusi tietää. Numero 21. Pelaajat.comin Olvari on käynyt vartijakoulutuksen, mutta ei ole tehnyt päivääkään sen alan hommia. Mä otan välissä vähän kakkua lisää. Ai, tää oli musta kans hyvä. Sen pesi aina ennen kaikki kattilat. Sylkäsin tämän. Classy as always. Sen pesi aina ennen kaikki niin kuin kattilat ja pannut tiskikoneessa. Kunnes joku sen Tinder-deitti sanoi silleen, että niin ei saa tehdä. Tää on ihan paska. Nykyisen CS-konkari Karonin lapsuuden haaveammatti oli kokki. Tää on tosin tullut selville myös jossain äsiin Instastoryssa joskus. Siinä on ollut semmonen visailu. Wabit eli Teemu Hiilinen on ollut 11 vuotta juomatta ollenkaan alkoholijuomia kuulemma ihan vaan huvin vuoksi. Ja by the way, Simsissä on semmonen Wabit-niminen taaperoiden tabletti. Ai ei mennyt läpi. 25. Jampin ensimmäiset lanit, joissa se pelasi, oli Connection-lanit vuonna 2017. Miettikää, että se on niinku ihan pari vuotta sitten. Ja mitä kaikkea se on ehtinyt tehdä tässä välissä. Ja ehtinyt olla niinku vähän jäähylläkin ja kaikkea. Numero 26. Tämä on Lauri Syanide, entisen työparini. Laurin fakta. Season 1 World Championshipissa Laurin tiimikaveri tuli päivää myöhässä paikalle, missas kaikki niinku gruuppipelit, mutta silti ne voitti koko turnauksen. 27. Toisiksi viimeinen. Sadyksillä on pakkomielle repiä aina tölkeistä ne klipsit irti. Syystä tai toisesta. Ja 28. Aerialin lapsuuden haaveammatti oli meteorologi. Siinä oli meidän 28 faktaa eSports-skenestä. Jätä kommentti alas, että mitkä näistä tuli sulle yllätyksenä ja laita kanava tilaukseen. Ja muista pysyä kotona, vaikka vielä onkin vappu. Muuten me pilataan kaikki. Kun kesä menee pilalle. Sitä me ei haluta. Pysy kotona. Pelaa jotain.
miten tämä pitäisi syödä?